Kirkkoa väittää hitaaksi. Kuitenkin kun kirkolliskokouksen äänestysikäraja laskettiin 16 vuoteen, kaikki tapahtui alle 2 vuodessa. Antti Siukonen, miten se on mahdollista? Niinhän sitä sanotaan, että kirkon kvartaali on 25 vuotta, mutta tämä meni tosiaan tosi nopeasti. Tahtotila oli kohdallaan, eli haluttiin vaikuttaa kirkkoon, seurakuntien rakenteisiin, ja se ehkä mahdollisti sitten tämän. Kuulin, että kirkolliskokouksessa oli kuitenkin pelkoja asian tiimoilta, koska nyt alaikäiset lapset pääsevät äänestämään ja muuttavat asioita niin, että kirkon päätökset eivät enää ole ennakoitavissa. Mitä ajattelit itse tästä? Kyllähän ennakoimattomuus on aina pelottavaa ja varmaan niin kirkko jollakin tavalla tästä muuttuu ennen pitkään. Että kyllä tämä on semmoinen päätös, mikä mun mielestä vaikuttaa nimenomaan rakenteeseen, että kun vuosien saatossa enemmän nuoria valitaan seurakuntaneuvostoihin ja kirkkovaltuustoihin, niin pikkuhiljaa siellä alkaa tulla se näkökulma esiin, miten tämä seurakunta voisi olla parempi paikka nuorille, nuorten näkökulmasta, nuorten aikuisten näkökulmasta. Oletko todella sitä mieltä, että yksittäisen nuoren ääni voi ratkaista tällaisia asioita? No totta kai siis yksittäistä ihmistähän tämä koko järjestelmä koostuu, että nyt vaan tarvitaan niin hirveä tsemppi päälle, että saadaan nuoria vaaliurnille ja ennen kaikkea nuoria ehdokkaita. Et nyt ensi kesän rippikoululaiset on niitä, jotka sitten 2010 on siellä äänestämässä ja ensi kesän rippikoululaisten isoset on sitten myös niitä, jotka silloin voi asettua ehdolle. Ehdottomasti nyt tarvitaan kova tsemppi päälle. Mitkä asiat ovat sellaisia, joiden takia nuori vaivautuisi ääniurnille tai vaaliurnille? No kyllä mä luulen, että kun sinne saadaan hyviä ehdokkaita, joilla on niinku ajatuksia, mitä seurakuntien nuorisotyössä pitäisi tehdä, niin silloin nuoret lähtee äänestämään. Totta kai, jos siellä on niinku semmoisia nuoria tyyppejä, niin mieluummin niitä lähdetään äänestämään kuin sitten vähän vanhempaa pappa-ikäpolvea. Millaisen roolin näet nuorisotyöntekijöille ja nuorisopapeille tässä asiassa? Ehdottomasti nuorisotyön työalan velvollisuus on kannustaa nuoria äänestämään, kannustaa nuoria asettumaan ehdolle ja tukea heitä kaikilla mahdollisilla tavoilla. Tästä voi olla hyvä keskustella työyhteisössä ennakkoon, koska aikaisemmissa vaaleissa on ollut joissain paikkakunnilla vaikeuksia siitä, että nuorisotyö pelätään agitoivan sitten omia ehdokkaitaan läpi, mutta siitä ei ole kysymys. Tässä annetaan hyvää vaikuttavan seurakuntalaisen mallia, kun kannustetaan nuoria urnille ja asettumaan ehdolle. Vaikuttavaa. Kiitos Antti Siukonen. Kiitos. Tässä on 3 nuorta, Essi, Mikaela ja Vilma, kaikki 15-vuotiaita. Siis tulevia äänestäjiä kirkolliskokouksen päätöksen mukaisesti, eli seurakunnallisissa vaaleissa voi nyt sitten äänestää rippikoulun käynyt 16-vuotias nuori. Miltä tällainen kuulostaa, että pääsisi käyttämään ääntä seurakunnallisissa vaaleissa? Essi. No mun mielestä se on itse asiassa hyvä idea, niin pääsee vaikuttamaan asioihin silleen vähän niin kuin nuoremmallakin iällä. Ja kuitenkin kun tämä kirkko periaatteessa kuuluu silleen kaikille. Entä Mihaela, mitä sä mietit tästä? No mun mielestä on ehkä silleen hyvä, koska sitten niin tietää ainakin niistä jutuista, kun on käynyt rippikoulun, niin sitten on silleen niin tietoinen asioista. Mitäs Vilma? No mä oon kyllä silleen ihan samaa mieltä, että ainakin on hyvä, että just rippikoulun käyneet voi äänestää, niin tietää enemmän. Ja sitten on se hyvä, että kaikki voi vaikuttaa sillä aika tasapuolisesti. Millaisia asioihin sä haluaisit kirkossa vaikuttaa? No varmaan nyt ehkä sitten kun on itse nuori, niin sellainen nuorisotyöhön ja muuhun sen tapaseen. Ja tietysti olisi muutakin niin kiva, että kaikki olisi sellainen tasapuolisempaa, ehkä vähän siitä iästäkin riippumatta. Mihin asioihin Essi sä haluaisit vaikuttaa? No just kanssa nuorisotyöasioihin ja mä en osaa oikein sanoa. Mä en osaa kuvitella millaisia asioita sitten äänestettäisiin, mutta kuitenkin. Mihaela, tuntuuko äänestäminen luonnolliselta tavalla vaikuttaa? Mä en tiedä, onko äänestäminen ihan oikein, mutta silleen ainakin saa sitten oman äänen esille. Ootko sä itse ajatellut äänestää? No en mä varmaan sit heti, mutta sit jos tuntuu siltä, että tekee mieli vaikuttaa johonkin, niin varmaan sitten joo. Entä Essi? Aion äänestää. Minkä takia? Siihen en osaa sanoa, mutta kyllä mun mielestä
että mä haluaisin just vaikuttaa asioihin. Entä Vilma? No mä oikein tiedä, se varmaan riippuu aika paljon sit ehdokkaista, että onko sellaisia, mitä haluaisi äänestää, että sit jos ei oikein tiedä, niin ei varmaan niin kuin, sitten. Mitä kautta voisi saada tietoa näistä ehdokkaista? Kaipaisit sä, että esimerkiksi nuorisotyöntekijä tai nuorisopappi kertoisi, ketä kannattaa äänestää? No varmaan joo, se voisi olla ainakin sellainen, että sit nuorikin saisi äänestää paljon helpommin ja sillä mukaan. Entä Mihaila, kuulostaisiko tämä manipuloinnilta, jos nuorisotyöntekijä kertoisi hyviä ehdokkaita? Ei mun mielestä ollenkaan, että ihan hyvä vaan sitten, että olisi tietoinen sitten niistä ja mitä kukin sitten edustaa. Että, näin.